Kiitos paljon Raija Riitta. Seuraavaksi meille tulee puhumaan JHL:n valtuuston jäsen Kari Vatanen. Oletko Kari valmis? Ole hyvä. Hyvät joukkovoiman ihanat ihmiset, kiva nähdä teitä näin runsaslukuisena tässä joukkovoiman mielenosoituksessa hallituspolitiikkaa vastaan. Olisi mukava kertoa lisää iloisia asioita, mutta maan hallitus ei anna siihen tällä hetkellä mitään mahdollisuuksia. Päinvastoin, se on vienyt köyhän pienituloisen viimeisetkin eväät. Palataan ajassa kevääseen 2015. Juha Sipilän keskusta oli juuri voittanut vaalit lupaamalla muun muassa, että koulutuksesta ei enää leikata. Tätä sanomaa viljelivät vaalikentillä kaikki nykyiset hallituspuolueet. Vaan miten on käynyt? Heti ensi töikseen hallitusohjelman laadittaessa kävi selväksi, että koulutuksesta tullaan leikkaamaan rajusti. Samaan aikaan, kun suomalaisen työn paljon puhuttu kilpailukyky perustuu yhä enemmän osaamiseen, niin juuri tämä Suomen historian surkein hallitus ajaa alas. Sen sijaan hallitus otti päällimmäiseksi tavoitteekseen ja kilpailukyvyn parantamiseksi kohteekseen köyhän ja pienituloisen ansioiden leikkaamisen. Erityiskohteena on ollut julkisen sektorin matalapalkkaiset ja naisvaltaiset alat. Tässä vaiheessa on todettava, että Suomen julkisen sektorin tehokkuus on EU:n parhaita, ellei paras. Hallituksen ainoana tavoitteena on julkisen sektorin osalta näköjään ajaa se alas ja yksityistää mahdollisimman paljon palveluita. Tästä esimerkkinä on raivokkaasti päin betonia ajettu sote-uudistus. Hätä on suuri ja 4 vuotta tuntuu hallituksen mielestä kuluvan aivan liian nopeasti. Siksi toimistaan syntyykin vain kuspäämukuloita. Yhtä himokkaasti duunareiden kimppuun käytiin kikykiristyksellä. Panttivangiksi otettiin köyhät, joilta uhattiin leikata olematonta toimeentuloa entisestään, mikäli työntekijät eivät olisi suostuneet leikkaamaan omia etujaan. Tuloksena työajan pidentäminen niille, joilla työtä on jo ennestään liikaakin. Ja julkisen sektorin lomarahojen leikkaus 30%, mikä näkyy talouskasvun notkahtamisena kesäaikaan. Lähinnä kotimaisen kulutuskysynnän laskuna ja kotimaisten palvelualojen yritysten heikentyneenä tuloksena. Ja jälleen tulos oli tarkoitettua päinvastainen. Kikystä ei olla edes koettu kaikkea, sillä vielä on tulossa työnantajilta työntekijöille siirrettyjä kustannuksia, kuten eläkemaksujen ja työttömyysvakuutusmaksujen siirrot. Koko kiky on vaarantanut sopimusyhteiskunnan, ja syksyn tuleva työmarkkinakierros tulee olemaan lievästi sanottuna tulinen. Kansainvälisen talouden elpyminen on Suomenkin talouskasvun päästänyt vauhtiin, vaikka Sipilän hallitus on yrittänyt kaikin tavoin torpata sen. Valtion velkaa siirretään kiihtyvällä tahdilla yksityisten ihmisten velaksi. Tätä velkaa on pakko ottaa välttämättömään elämiseen niin kauan kuin sitä edes on mahdollista saada. Tämä rapauttaa kotitaloudet ja niiden selviytymiskyvyn. Hyvät joukkovoiman mielenosoittajat, me emme hyväksy perseellä puuhun kiipeämistä, jota hallitus on joka käänteessä tuntuu harjoittavan.
lisää lisää esimerkkejä. Hallitus on asettanut työllisyystavoitteeksi 72%. Tähän he pyrkivät halventamalla ja halpuuttamalla työvoimaa. He eivät ymmärrä, että ihmisen on tultava toimeen työstään saamalla palkalla. Tulevaisuuden työmarkkinoilla jyllää yhä enemmän digitalisaatio, automatisaatio ja keinoäly. Tämä johtaa siihen, että työvoimaa tarvitaan yhä vähemmän. Kuten aiemmin totesin, työ jakautuu yhä harvemmille, joiden kuorma kasvaa ylivoimaiseksi. Tämä johtuu osittain siitä, että parhaimman työmarkkinakyvyn omaavat ihmiset ahnehtivat lisää töitä palkan pienentyessä. Ja samaan aikaan yhä useampi jää ilman työtä, eli säällistä toimeentuloa ja yhteisöllisen arvostuksen tunnetta. Työmarkkinoiden ääripäin, eli ylityöt ja toisaalta syrjäytyminen tappavat tulevaisuudessa tehokkaammin kuin sydän- ja verisuonitaudit, syöpä ja diabetes yhteensä. Tämä on myös varmasti hallituksen tarkoitus, sillä täten vältetään parhaiten yhteiskunnan ongelmaksi muotoutuva eläkepommi. Tätä ryyditetään sosiaali- ja terveyspalveluiden alasajolla. Joukkovoiman väki. Me emme suostu kuolemaan työpaikoille. Me emme suostu kuolemaan nälkään. Me emme suostu kuolemaan työstä tai osattomuudesta näännytettyinä. Me tulemme taistelemaan ihmisarvoisen elämän puolesta. Me tulemme taistelemaan toimeentulomme puolesta. Me tulemme taistelemaan heikompien puolesta. Lopuksi, rakkaat mielenosoittajat, pidetään huolta toisistamme, sillä meillä ei muuta kohtaa ole. Kiitos.